Moi, Miko täällä taas. Nyt mä pahoittelen, että tässä videossa on tämmönen grafiikka, koska mulla on nyt tämmönen ihme palo täällä. Ja se nyt häiritsee hyvin paljon. Ja mä en jaksa siirtää sitä. Niin. Mä ajattelin tehdä jouluspesiaalin. Ennen kuin kukaan aloittaa siellä videoissa, että miksi teet vasta nyt jouluspesiaalin, miksi teet tähän aikaan jouluspesiaalin, miksi et tee jouluna, ja siihen on syy, että mä en jaksa odottaa. Siis mä en kerta kaikkiaan jaksa odottaa. Kai ongelma on siinä, että minä en jaksa odottaa. Ja mulla on täällä kipossa tämmösiä... yksi tippui. Menee sinne. Niin. Mursu, menee sinne. Tipu. Niin. Mä en tiedä yhtään mitä... mulle on kirjoitettu tämmösiä. Ja mä en yhtään tiedä mitä tää lukee. Ja jos mä vastaan aina väärin. Siis jos mä vastaan, täällä on näitä kysymyksiä, mitä mä en yhtään tiedä mitä näissä lukee. Mä voin teille paljastaa yhden, ja mä en yhtään tiedä mitä se lukee. Te ette muuten saa siitä selvää varmaan. Mä en muuta näytä, kun mä en tiedä, saatteko te siitä selvää. Niin, aina kun mä, mulla on tässä muki. Te tiedätte mikä on muki. Mulla on tämmönen vihreä muki. Aina kun mä vastaan kysymykseen väärin, minkä mä otan täältä, niin mulla on täällä aineita. Mulla on... Hyi kamala, tää on ällöttävää. Mulla on maitojauha. Mulla on aromisuola. Nyt se kaatuu. Mulla on maustepippuri. Mulla on... Mikä on kyrry? Mikä tää on? Kuitenkin joku... Oota, mikä tää on? Mä haistan. Mikä tää on? Tai jotain pizzamaustet, jotain lukee curry. Sitten mulla on tämmöstä tilliä, sinappi, ja sitruunapippuri. Mä laittelen ne kyllä, jos mä muistan, niin mä laittelen ne kuvaukseen. Ja ne on täällä oikealla. Ja juu. Lähdetään videon pariin. Ja unohdin mainita, että täällä on vettä täällä lasissa. Jos te ette näe. Kyllä te näette. Täällä on vettä. Näettekö te? No okei, näette te. Joten mennään videon pariin. Nyt mä otan ensimmäisen kysymyksen. Ne kysymykset on tässä. Tän, vaikka tän. Kuka on Suomen presidentti? Olisiko Sauli Niinistö? En ole varma. Oisko? On. Se on. Mun pitää tarkistaa. No niin, mä tiesin sen oikein. Mä tarkistin sen. Ja seuraava kysymys vain. Tässä. Siellä lukee. Mikä on englanniksi talo? Englanniksi talo. Siis oikeasti. Koska koti on home. Se on home. Se on home. Se on home. Se on home. Tiedän. Se on home. Anteeksi. Siis mä luin tän väärin. Tässä lukee mikä on englanniksi koti, jos et näe. Kuin tyhmä. Siinä lukee englanniksi mikä on koti. Te ette saa sit selvää, koska
Okei, vielä ei ole ainesosia. Täällä on lappuja jäljellä. 1, 2, 3, 4. Eipäs 5 vai 4, en mä tiedä. Mikä oli ennen Helsinkiä Suomen pääkaupunki? No, tää on helppo. Turku. Seuraava kysymys. Mikä raha oli Suomessa ennen euroa? Markka. Täällä on enää 2 jäljellä. Kuka voitti SM-liigan mestaruuden viime vuonna jääkiekossa? Mä en muista. Mä en muista. Ainesosa. Apua. Mikä se näistä on? Se on maustepippuri. Ja nyt mä näytän teille, kun mä laitan tätä. Noin. Nyt sitä on siellä. Teette sitä näin. Sitten mä sekoitan sen. Millä mä sen sekoitan? Mä sekoitan sen tämmöisellä jutulla. Noin. No niin, jatketaan. Sieltä tulee lopussa sitten semmonen kysymys tästä mukista. Että älkää kyllä mä sen sun. Sitten tulee vielä viimeinen kysymys. Mitä on sorvaaminen? Siis se on semmoista, kun on semmoinen laite, sitten on semmoinen vaikka joku näin tämmönen puunpala. Ja sitten se laitetaan siihen ja sit saa tehdä aikamoisia kuvioita. Noin. Ja sitten täällä on vielä viimeinen kysymys. Tässä lukee, joo, on mulla oikea lasi. Arvon mukista, minkä kokoinen juoma sinulle tulee? Minkä kokoinen harpun sinä joudut juomasta ottamaan? Okei, tästä pois. Eli mulla on täällä kauempana tämmönen ja tässä. Mikä oli? Keskikokoinen. Siellä on, mitä siellä on? Mitkä kaikki ne on? Mukis on pieni, iso, koko muki. Ja mä sain keskikokoisen. Elikkä ei tullut paljon niin aineksia. 1 aines. Oikeesti tää on paha. Oikeesti mä en välitä tästä. Lisää sitä sitten. No ei laiteta sitten. Oho. En mä oikeesti, tää hajukin on niin semmonen. Nyt keskikokoinen ryyppy tästä. Ei enää ikinä. Okei, se oli Mikotis. Okei, oikeesti. Tää on oikeesti. Jos te koskaan teette juotavaa, laittakaa maustepippuria sinne. Voin kertoa, että ei maistu kauhean hyvälle. Seveli. Oikeesti ei maistu hyvälle. Joo. Mut joo, mä lisään tonne kuvaukseen, et niinku nämä tämmöiset aineet. Ja se oli Santes HD täällä taas ja nähdään seuraavassa videossa. Ja moido!